Kuten kuvasta näkyy, ollaan salille menossa ja toisin sanoen ei tässä nyt jäädä tuleen makaamaan, vaan tää on toinen jumppa jo. Eilen kävi vähän jalkoja vääntämässä ja tuli just bukkari tänne ja tosiaankin niin kun tuo käsi nyt tuossa pelittää edes jonkun verran, niin mikä se nyt enempääkään nyt voi rikki sitten siitä mennä, eli koitetaan tässä nyt sitten vaan mennä eteenpäin porskuttaa ja aika hellähän se on kyllä, kun sitä käyttää. Oikein paljon kiitoksia tsempeistä monelle kaikille tietysti ja ihan tässä nyt täytyy ottaa hörppy tähän väliin. Tosiaan niin punnerukset alkaa olla kovat punnerukset. Kilppunnerukset alkaa olla ohi. Tässä tosiaan sitten seuraava etappi on lavalle kiipeäminen ja milloin se sitten on, niin se on toinen asia, mutta tässä nyt ruvetaan sitten tekemään duunia sitä varten ja koitetaan ajan kanssa tässä nyt liehtoa tehtailla varteenotettava paketti. Tuo käsi, se on nyt arvotusmerkki, että lääkäri sanoi, että se olisi ollut kokonaan irti. Omasta mielestä se ei ole kokonaan irti, mutta se nyt näkee. Mä yritän vielä pummata itteni magneetitutkimukseen ennen kuin se lähdetään leikkaamaan, että tietäis nyt lähinnä sen, että tarviiko sitä leikata, että kaikista paras se olisi, jos ei tarvitsisi leikata, että se tavallaan itsestään paranisi. Onhan se vähän heillä, ootas puhutaan tosta vähän takkia veke, niin saatte pienen kuvitelman, miltä se näyttää, jos mä saan pidetyt sitä semmoinen, kun pitää tiedä, voisiko tää tästä tipahtaa. Sen aikaa siinä, kun otan rotsiveke. Vähän tällainen hämärä kuva, kun on tuosta rotsiveke, niin tästä hommas eteenpäin. Mä näytän tuosta, mä tulin tekemään käsivarsireeniä ja ojentajat hauikset. Kuten näkyy, niin onhan toi vähän pulleampi kuin tuo toinen. Mutta näitä on kaiken näköisiä sattunut matkan varrella ennenkin. Ei tää nyt niin vaarallista ole, mitä voisi kuvitella, että tuosta reeniltä varmaan voi vähän näyttää teille sitten, kun olen saanut jonkunlaisen reeni tehtyä, niin sinne sitten voi hypätellä vähän teidän kanssa sitten lisää. Lunssa painaa edelleenkin, kuten huomaa, että sitkeessä on ollut tämä flunssa. Täytyy sanoa, että ei, se tuo loukkaantuminen oli odotettavissa oleva juttu. Se milloin se tulee ja millä tavalla, niin se oli vaan arvotus. Mutta se oli jo aika lailla tiedossa, että se tulee. Ja aika paljon saanut kommenttia sellaista, että älä nyt heitä vielä pyyhettä kehään, vaan vielä kerran tekemään uutta kondista ja näin poispäin. Niin se kaikki lähtee siitä halusta, että sitten niin loukkaantumisen jälkeen, kun lähdetään tekemään kuntoutumisjaksoa ja sitten siitä seuraava kondista, niin kaikki se lähtee siitä niin halu, palava halu tehdä sitä asiaa. Niin kun sitä ei sitten niin oikeastaan tunnu olevan, niin ja toisaalta sitten taas mä oon tehnyt sen niin monta kertaa. On niin monta kertaa tullut comeback niin kuin takaisin erinäisistä loukkaantumisista, että omasta mielestäni alkaa jo tuntua vähän sellaiselta
turhauttavalta. Kyllä ihan uskon varmasti, että voisin tuolla rinnalla tulla tekemään vielä isoja rautoja ja mennä riskirajoilla sen kanssa, kunnes se repsahtaa uudestaan tai joku muu paikka repsahtaa uudestaan. Nämä ovat tällaisia ajan kysymyksiä, että mistä kohtaa ripsahtaa, räpsähtää. Se on RAV-voimailun huonoja puolia, mutta näiden riskejä kanssa jokainen ketä hakee äärirajojansa, niin niiden kanssa on elettävä. Nyt tosiaan tämä podaushomma, niin siihen on enemmän sellaista palavaa halua ja kokeilun intoa kuin tähän penkkipunnettamiseen, niin sinne päin pää on nyt vähän kallellaan. Ja muutenkin siinä on sen takia myöskin, että mä en ole sitä ikinä ennen tehnyt, se on uutta, haastavaa. Ja siinä on toinen puoli myöskin se, että kyllähän sielläkin loukkaantumisia tulee, se on ihan varma asia, että kyllähän sielläkin ripsahtelee, mutta ehkä vähemmän. Ja ei tarvitse todellakaan käyttää ihan niin maksimaalisen suuria rautoja, tai ainakin pyrin itse välttämään niitä. Mutta. Olkaa ihmiset kuulolla, tsiikailkaa vähän meikäläistä tekemistä ja fiiliksiä. Tää oli tosiaan yhden aikakauden loppu. Vuonna 2000 rupesin nostaa kilpaa. Ja aika lailla kaikennäköistä tullut koettua tämän ajan puitteissa. Tästä nyt on aikaa? 15 vuotta. 15 vuotta nostanut tosiaan kilpaa ja onhan tuonne palkintokaappiinkin saatu kerättyä jos jonkunlaista pyttyä ja mitalia ja arvonimeä ja titteliä. Kyllä ne lämmittää mieltä ja en yhtään silleen niin kuin haikein mielin sano, että nyt tämä oli tässä, että voi vittu. Vaan ehkä päinvastoin. Kun on joku suunta, mihin niin kuin lähtee tästä suoraan, sit, niin kuin, ettei jää niin kuin paikoilleen makaamaan ja voivottelemaan, että voi vittu, kun olisi vielä pitänyt. Vaan kun on tavallaan jo alitajunnassansa päättänyt, että kun tämä loppuu, niin tuo alkaa, niin ei tarvitse mennä mitään harhapolkuja, vaan tästä pystyy suoraan sitten vaan niin kuin siirtymään pikkuhiljaa niin kuin toisiin leikkeihin ja on rakkautta sen verran rautaan, että jollain tavalla se tulee pysymään mun elämässäni haman loppuun saakka. Ja muutenkin kilpailemiseen tämän raudan parissa, niin se on huikka tähän väliin. Se on ehkä niin lähellä sydäntä, että se sellainen itsensä haastaminen tämän raudan parissa. Se on lähellä sydäntä ja siinä toivoisinkin nyt löytäväni uuden reitin, mistä päästään kanavoimaan tätä suunnatonta energiaa. Mut tosiaan iso kiitos teille kaikille, ketkä olette tsemppailu ja seurannut meikäläistä. Uskon kyllä varmasti, että seurattavaa ja näytettävää löytyy vielä, vaikka ikä alkaa olemaankin vähän enemmänkin. Mielellään silti kuin pieni lapsi vielä. Pippeli jutut mielessä. Hei, mä lähden tuosta tuonne jumpalle ja revitään siellä vähän lihassoluja rikki, ei lihassäikeitä rikki. Niin katsotaan, jos saataisiin kamera vielä sitten päällä siinä. Ja ehkäpä näytetään teille vähän tuota kainaloon virrannutta vertakin. Jumppa. Tai jumppa ja jumppa ohi. Tuosta näyttää vähän tätä kainaloa. Joo, ei siinä oikein käsijumpas pystynyt oikeastaan niin rasittaa vasemman käden haulista ollenkaan. Ja rinta tuosta jännittyy tuosta sivusta, kun
pystyy ihan ojentaa, ei kuitenkin pysty tekemään tosi löysästi, mutta sillä, että saa ihan kivasti vähän pumppia päälle. Tuosta hassua oli tehdä oikein käden hauvis pelkästään, eikä vasemman käden hauvista ollenkaan, että näin tällä kertaa. Mutta niin kuin sanoin, niin paskajumppa on parempi kuin ei jumppaa ollenkaan. Ei oikeastaan tulisi hikikään, mutta tossahan nuo rinnat nyt on, tai rinta. Mitä sä ootte mieltä, leikataanko vai eikö leikata? Pikkasen sieltä verta tullut. Ei mitenkään hirveän paljon. Tällaisia pieniä rasahduksia on takannut ennenkin. Jotenkin se ei vaan tunnu niin vakavalta, mutta on se magneetin arvoinen kuitenkin omasta mielestä. Kuitenkin tässä nyt kehoa ruvettiin rakentelemaan, niin vatsatkin tuli jumpattua pitkästä aikaa. Täytyy sanoa, että emäntä tekee melkein enemmän vatsoja kuin minä, kun alkaa hapottaa aika nopeasti. Mutta eiköhän me saada sellainen sixpack aikaiseksi jossain vaiheessa. Tässä pidemmittä puheitta, kamera tärisee ja ukko myös, ei muuta kuin syömään.